talvi! Oh my god, Donna River per Glockedon. Jee. Se talvi, Donna River per Glockedon. No, se oli tärkeä tieto. Oh, tää on ihana. Oh, eikö se ookin? Mä sekoon. Apua nyt. Oikeesti mä sekosin. Mä lähden juokset täällä ympäri. Mä käyn hakemassa smokeen, niin mä pääsin kovempaa. Tää on hienompi talvi kuin muuten niin kuin muina vuosina ollut. Niinpä. Hei, täällä on lahjapaketteja! Missä? Täällä tallissa. Tallissa on lahjapaketteja. Siis kotitallilla. Kotitallissa, kun menee sinne sisään vaihtaa hevosta. Silleen, oh my god! Ja siellä on jouluvalot. Nyt mä otan sen mun piknikkorin täältä. Täällä on kaikki keppejä heinäpaalista, niin kuin tulee ylöspäin. Totta. Selvä. Kato, Ale on tossa. Kaikki kirjautuu sisään heti. Yes! Ihanaa, täällä on talvi. Vanja sekasin. Oh my god. Oh my fucking mun, god. Ja mun toi andalussalainen on kysyreväli. Mä en oo jaksanut kouluttaa sitä yhtä. Mä oon tää tyhmätä, mitä vammaa taas tää koneen näyttö. Globaalissa on silleen snow! Oi vitsi. Oh my god. We haven't seen it. Like, hei, tää pelto on... Nyt tävi. Tää pelto on ihan jäässä. Kauheeta, kun sattui korvaa. Meri ei oo varmaan jäässä, vähän veikkaan. Miks mulla... Joo, se ei oo jäässä. Ei oo, mä vaihdan tuohon koneen skypeen, niin ei tarvi pelätä tota... Joo. ...pärinä. Tulen kohta. Juu. Moi. Moi. Talvi, yes. Yes, ai saatana. Minä en osaa kuulla puhua täällä yhtään mitään. Siinä. Joo, eikö paljon tää maksaa? Ensiksi. Joo, voi ostaa. Joo, voi. Mulla kyllä... Just. En mä halua tuommoista. Enkä tuommoista. Enkä mä halua tuommoista pukua. It's more snow in Finland. No niinpä. French. Donna. Hups. Nyt on taas täällä. Jee. Yeah. Globaali on ihan täynnä suomalaisia sille. Jee, lunta! Oi, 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 oi. Tässä kun menee mitä ylemmäs menee, niin tulee semmonen, tiedätkö sä, yhtäkkiä ne lumisade, ihan niinku Veildaleissa on siellä, kun menee sinne vesiputouksen luokse sinne ylös. No ja noi aurinkokukat jäässä. Hyvä, kun tää on tän Recent Notifications, niin kaikki on vaan Glockedon, Glockedon, Glockedon. Tää talvi on vaan niin hieno oikeesti. Mm. Tää on paras niin. Talvi tähän mennessä. Mm. Siis tää maakin ei oo semmonen niin sanotusti normaali, että sekin on tommonen vähän niinku jäässä. Niin. This is cool. Ei ihme, että niillä meni kauan. No en ihme, että ei ole. Onkohan muuten lake jäässä? Ei välttämättä, jos siellä pitää tehdä kalastustehtäviä. Kalastat jään läpi. Pilkit. Niin. Itse täällä on ihanaa. Voi tehdä jouluvideon. Oikeesti. Niin. Hei, klubissa on jotain. Le Mercedes. Jei, lunta! No kun mä ajattelin tehdä ihan musavideo. Joku menee teepaidassa täällä. Joku menee topissa täällä. Mm. Tai just näitä niinku meidän koulun näitä. Moi, olen pissis, menen tota niinku teepaidassa ja sitten mä valitan, että mä oon kyllä. Näinpä. Ja tännekin on nyt tullut kuusi. Jei! Tää pelto on ihan näköinen. Niin on. Oh my god! Oh my god! Anu tulee. Juoskaa henkeni edestä. Anu tulee. Tää sataa lunta! I don't see anything. Ei kun nääpäs. Just mietin, että mitä vittua. Nää myytäviä hevosten karsinat. Niissä on jotain joulusukkia. Jei. Tuolla on jotain tonttu. Tuolla on tonttu piilos. Koko!
Kato tähti. Niin, tänne on ilmestynyt tähtiä kaikkialla. Ledonnaseko.com. Hitto, kun ei ole vielä tullut mitään tsemppejäkään tietoa. Tulee 5 minuuttia johonkin. Niin, sit on silleen, fuck you. Why? Hei, mä pystyn tekemään se jouluedit kun on lunta. Niin. Sen takia mä oon tekemässä jouluvideota sitten jossain vaiheessa. Mä teen varmaan niinku ihan kuvana. Niin, teet vaan kuvana, ei se... Mä nyt oon sellainen, että mä tykkään enemmän tehdä editointivideoita, niin... Apua! Ei, en mä olisi halunnut tätä, koska mulla ei ole kisakamoja. No, vaihdan tässä vauhdissa. Mikä rata? Observatorion Race. Noin, vaihdoin vauhdissa. Toivottavasti mulla on kaikki. On. Sitten yhtäkkiä tajuu. Este! Mitä joskus teillä Simsissä tommonen hevonen? Minkä? Minkälainen? Valkoinen aloitushevonen, kun silloin toi joku juttu tossa turvassa on ihana. Turvapilkku nimeltään. No, ihan samaa. Ei minä muista. Se on niin ihana. Sitten on hauska, kun siinä Innillä on toi edillä paketointitehtävä. Vittu paketoit ku ton se joku varmaan Jamesille ton kanuunan. Sitten oot silleen... Ai, mitä kiva. Kanuunalla tekee? No niin. Ja sit se oli moottorisaha ja mitä vittu kaikkea. Kuka halus dynamiittia joululahjaksi? Ed, oikeesti. Plus, että niinku mieti, kun lapset pelaa silleen, hei moottorisaha, mitähän sillä tehdään? Niin. Ediltä sai kaikkea kivaa lahjaksi. Mä sain tämmösen punaisen pötkön. Mitähän se tapahtuu, jos mä olin sytytäntä? Joo, varsinkin jos se laittaa sen sille Hannibal ja mikä nää nyt on, ne hirveet kauhukaksikko, joka pitää vahtia aina välillä. Sitä muuten tänään on babysitting tehtävä, by the way. Kauhistus, jos ne sais dynamiittia tai kanuuna. Joo, ei, kiitos niille. Mä oon ihan varma huomenna, kun mennään tämmöinen kattoo sitä Hobbittia, niin vittu mä kiljun siellä. Koska hämähäkit. Sit kun mä meinasin mennä yksin, niin mä olin sille sanoin kavereille, että mä oon ihan hullu, kun mä menen yksistäni sinne. Eiks tää no. Eikö lähinnä se, että kun mä oon kattonut paljon nytten niinku leffoja yksistäni. Ja sitten kun mä katson niitä yksistäni kotona, niin tietysti ei täällä ole ketään, niin mä pystyn kommentoimaan silleen, että mitä vittua sä tonne meet, älä mene sinne ja bla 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 bla. Niin sitten kun, hei vittu, tää Goldis ei oo talvea, vittu. Ei siellä ollut koskaan. Ei niin, mut silti. Siis, niin mihin mä jäin. Niin sitten mä mietin sitten, että mä unohdan kuitenkin kesken leffan, että mä oon leffateatterissa enkä kotona. Sitten alan vaan puhumaan siellä silleen, ääh, vittu, hämähäkki! Tai jotain muuta samaa. Onneksi Jani on siinä, niin sit se pystyy sanoa, että Anu, älä nolaa mua! Vikrove in 7 minutes, mitä vittua? Eihän, ei ole! Ei varmana muuten oo! Nyt tulee ilmoitusta mitä, että niin kuin olis vaikka 15 minuuttia. Niin. Et what the fuck, mut en mä aio kuulokaan mennä virkoon. Liian kaukana. Sä nyt mä tiedän, miten sä tarkoitat sillä, kun on niinku aurinkokukat jäs. Niin. Mitä okukki on, kai minä tiedän. Tänna! Kapa siellä. Ei Amanda, kun pyydä Donna. Gruppi. Ja nyt otetaan ne 4 lahjaa. Hahaha, ha, ha, se huijas, se Nina, että on mukamas virkon tsemppi. Bambi sai oman osansa. Hypitääkö tolle tai jotain? Vois joo. Ei pysty hyppää, vittu. Unohtu. Dude, can't jump here. Anni, hiljaa. Enty. Nyt oikeesti! Mitä se tekee? Inisee. Niin. Kuuleksä? En.
Nyt kuinka oikeesti? Sä et kuole, vaikka vanhemmat lähti vähäksi aikaa pois. Kyllä kuolen, ihan varmasti, yhyy. Sä varmasti olen, nyt mä kuolen, apua, paska pois. I'm faster than you know I'm not. Englantiin. Mun tulee vaan niin kuin yleensä silleen, mä rupean yhtäkkiä puhua englantia. Ilman mitään syytä. Niin. Koska englanti juoksee hevonen. Kyllä mäkin puhun aina välillä enkkuun silleen. Kyllä aika lailla samaa vauhtia menee. Okei, sä oot kyllä vähän nopeampi. Jip. Joo, vähän. Vähän. Kun mä haluaisin laittaa tää piknikkorin lumelle. Tuossa on joku sellainen makkarapaikka. Täällä ei ainakaan ole mitään. Onko se löytänyt tän? Minkähän tää? Mennään mä etin sun tuolta karkasta. Se meni talan kautta. No. Kato ylös. Ja mä näin sut jotenkin. Nyt sinne ylös hevonen luokse läskikakka. No kaikesta läskin kanssa. Tää näyttääkin läskiltä. Tää mikä Ignus Cliff tää nyt onkaan, missä on tää heppa. Tää on piknikki. Onks se jäpki piknik? On. No voi hitto, oota mä tuun ylös. Miten kiertää tää eka alakautta? Vittu! Anna mä tipun rauhassa, äläkä valita sitä vitun Dangerous Fall juttua. Vai on niin ihana. Tai huppari mikä onko. Niin. Takki. No, ihan samaa. Ihan samaa! Mitä kiusaa! Oli siellä piknik, joo. Huip! Tule nurkan takaa, moi! Se muuten vinku täällä koko ajan, kun te olette lähtenä. No tuon mä ainakin kuule. Se on äiti. Voiko joku... Mitä? Mä luin se vähän väärin. Voiko joku olla hevonen pora? Ai jaa! Mä luin kans, että joku. Mä olin silleen, mitä vittua? Mulla tästä taitettu. Koska täytyy. Paitsi että mä pääsin tuon selkään. Nyt. Kertele. Hei, sulla on toi joulusatula. Nytkö näit? Niinku siis sitä, kun Katri sanoi, jos et oo kattonut sitä gameplaytä. Mitä gameplaytä? Suomi gameplaytä. Etelmeisesti. Mä latasin 2 gameplaytä. Aa. Niin. Se höpötti tuosta satulasta ja se sanoi, että kun se oli saanut ostettua sen, mutta se oli kadonnut sit seuraavan päivityksen myötä. Ja okay. Sitä ei pysty edes ostamaan kaupasta enää. That's kinda weird. Niinpä. Enkä mäkin, siis mä olin ihan, että noita satuloita, että ne on ekalta joululta. Mä oon ollut sillä tavalla, että ne on ekalta joululta. Että ei niitä pysty ostamaan edes nyt tänä jouluna. Näköjään olisi voinut. Myö, kun tuossa on hevonen välissä, me ei voi katsoa toisiaan. Niin, ei voidakaan. Mä en voi mennä koriin. No. En mä siihen halua nuo. Smoke, sun syytä, en tiedä miksi. Älä syytä Smokea. Smoke on ihan kiltisti siellä kaukana. Mene nyt sen selkä. Hei, oikeesti. Hei, leave picnic. Eikö sä pääse siihen mukaan? Ei tää tottakaan, hei. Really? Nyt sinne selkään. Takakautta. Siis täältä. Eikö sä saa klikattua oikeesti? En. Voi vittu. Miksi jätit sen siihen sen päälle? En mä tiedä. Ja sit kun ei pysty alkaa törimäänkään toiseen hevosta.
Hei, hei, hei. Kokeile tiputtautua. Auttaako? Sä nousit pystyyn, mä saatan silloin kerätä. Niin. Voi pullu. Ootais mennä niinku näin. Näin. Juoksen, tosta, takaisin. Nyt. Tulee vaan hieno nimi. Hei, pystytkö sä tota työntämään sun hevosta ite? En mene poliin. Kokeile etukautta. Silleen, oota, mä näytän. Mä menin mun smokin läpi. Niin. Miten pystyy, hei? Mä oon työntänyt nimittäin monta kertaa hevosen jonnekin perseeseen, niin... Siis siihen tulee se satulan kuva niin kuin semmoisen palkossa, mutta mä en sit pysty painaa siitä. Menet sinne. Siinä. Kiitos! Yes! Pääsit. Yes! Hyvä. En enää ikinä etä tohon. Tää Grindel näyttää siistiltä. Mä löysin sen. Menee tuolla edellä. Don't escape. I just wanna be your friend. Niin, don't run away! Vittupuu! Sä näet mut varmaan jos kartta, niin joo, selvä. Niin, kyllä mä tiedän, niin kun mä näen sut kartasta, niin... Vittu! Smoke! Ei nyt mennä puita päin, kiitos. Mitä sä Starkku teet? Sä menisit ding ding ding, jää joo, jää! Se on vaan Starkku. Vaan. Se on vaan Starkku, älä nyt, se on syönyt noita sieniä. Se on vähän seko. Se on sienis. Se on ihan sienis. Hui! Äärää sun voi. Mä ees nää sitä koko hevosta. Mä lähdin äärää sun voi. Nyt. Hei, tuolla se seisoo. Haa, niin seisoo. Yes. Hei! Hei! Starkku! Don't run away! Menee jo. Perse. Mä oon ollut sellaista näyttää söpöltä niinku joulukamois. Niin näyttää. Me käännytään just tälleen samaa tahtia. Kipittää. Titi. Oho. Sitten hyvä, kun sitä erottaa just, tai sen erottaa just täällä. Apua! Menin eteen. Tosta, kai. Minä en näe. Niin se tulee puhuttaa. Starkku on silleen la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 l
Sieltä tulee Starkku. Starkku ei edes mennyt puskasta. Kyllä. No. Vittu, pysähdyt siihen sitten. No näyttää niinku vanhalta, noin sen silmät. Me sille, anna pusu! Näyttää ihan, se oli semmonen mulkosilmän. Mm. Kohta lähtee, että ting! Pehmo. Kun mä käänsin kuvakulmaa, niin siinä oli smokin pehmo. Ja häntä. Ja jalat. Mä kävelen näköjään tämän myyden päällä. Don't you dare. I will get you. Don't follow. Vähän tota... Onks lähti tulee nopeasti sitten silleen ravaan? Kohta se lähtee silleen, juu! Olen valmis. Hevonen on kuulolla ehkä. Ehkä. Smoke nyt ei ainakaan kuulolla. Minne sinä menit, hyvä ori? Ja onko tarkku ori? On se ori. Voisi olla luunakin. Niin, mutta on se ori. Kyllä ainakin Starkussa se oli ori. Se on ruunattu. Niin, voi sanoa, että se on nyt ruunattu, että se oli vähän liikaa. Starkku liikuu. Nyt tulee. Nopeempaa. Siin. Kohta pysähtyy taas.
Didin. Sitten kohta singahtaa matkaan sille. Ei kun ei se singahdakaan kai vielä. Vähän lusia. Ei singahda, juu. Ei singahda. Ei toi ole singahtamista. Toi yksi joku... Toikin seuraa. Lusia seuraa. Vaikkaa lusia. Tämä on punainen kulku, älä seuraa. Sinä olet vihreä. Ei vihreille. Ei vihreille. Toisin asukokelma, joka sovi, kun siellä on niinku punaiset pinterit ja muuten se on melkein vihreä. Niin. Mutta toisaalta, kun se on laittanut vain joulu. Niin. Dididididing. Mikä se oli? Mulla oli mun kännykän tekstiviestiä. Joo. Huh, täältä pääsee. Mistä niin? Siinä tulee semmonen Vittu, nyt mä oon taas täällä alhaalla. Semmonen avautuu. Mä pääsin melkein. Sitten pitää olla vaan varovainen, että kun... Voi tipahtaa, eikö helpos... Ai sä oot siellä. Mä ajattelin kiertää täältä. Mene nyt oikein. Ei pääse, yhy. Mennään sitten täältä eteenpäin, sieltä mistä sä yrität mennä. Mä pääsin siitä kohdasta, mistä sä yrität mennä. No voi hitto. Miten sä pääsit sinne? Mä oon kerran tasan päässyt sinne ja... Sekin oli semmoisen työn ja tuskan takana, että huhhuh. Tiedä. Haa, pääsin! Yes. Ootas hetki, mä laitan tuon flapsin päälle. Voisi ottaa varmaan niinku joulusen profiilikuvan, kato. Niin, aivan. Tuo sen huikamala. Tuuks mä pois kuvasta? Ei tarvi. Noin mä käyn sen kuvakulmalla sille, että sun nime ei niinku näy. Aivan. Noin, hyvä smoke. Siihen niin raiskattamma. Ei nyt. Tuli aika... Se oli vahinko. Smolkeille tuli yllättäviä haluja. Ui, hetkonen. Ei täältä pääse. No, meni jo. Hei oikeesti, jos me päästään tonne, niin me otetaan siellä se kuva. Ai tonne. Niin tuohon jonkun... Joo, pääsee. Ui. Tarvitsä sä mut siihen kuvaan? No, tietty. Jos tää on yhteinen gameplay, niin... Mietin vaan, että haluatko tulla mun viereen mieluummin? En tietenkään. Hei, mennään kattoo sitä yhtä vanhaa puuta. Tuolla, mistä? Tuolla, niin tässä, mikä tää nyt on, tää iso alue. Oota. Ei, mene siitä nytten, please. Yksi hyppää sinne alas. Mene siitä ylös, nyt. Apua, täällä olikin tämmönen hiiii! Tuon kun leikät johonkin kohtaan, niin mä nauran. No niin, mä ajattelin. Tyyli johonkin semmoseen just rauhalliseen kohtaan, että täällä oli joku iiii! Just silleen. Mulla on muuten nyt 51 tilaa ja pitäis varmaan kohtaa joku spessu. Koska viimeis kun mä tein, mulla oli 16 tilaa. Ja... Niin, aivan. Hupsista. No mä huomaan silleen, että ai mulla oli 400, silleen mitä vittua. Mulla tulee niitä koko ajan. Ja sitten kaikki kyselee, että miksi ette tee enää sitä apuvideoita? Varmaan sen takia, kun mä en kuvannut pätkiä eikä aihetta, koska en voi tehdä gameplaytä. Niin. Sitten kun mulla on joka videossa, mulla lukee niissä Lego-videoissakin, että kuvaan sitä apua kyllä, kun tulee tarinapeleihin jatkoa ja en kuvaa joulutehtäviä. Silleen niinku päivittäisiä. Koska ne on päivittäisiä. Mm. Kukaan ei halua katsoa päivittäisiä tehtäviä. Ei, mä voin kuvailla tämmösiä randomeita, mutta en mä nyt rupee. Tyyli just tämmösiä, mitä ollaan tehty Katrin kanssa, tai sä oot tehnyt Katrin niin. Kanssa. No niinku kaverin gameplaytä. Niin. Ei semmosia niin sanotusti tarinan jatko gameplaytä. Mm. I can't see you. Oh, I can't see you.
Tää on tää Starkun salainen sienikätkö. Onks noin hengissä noin kanat tuolla? Oh. Tää on hylätty ja näin niinku hengestää. Niin. Onhan täällä lampaitakin. No voiks. Boing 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 boing. Bääp! Mihin sä hyppäsit? Mä haluun tosta yli hyppäämällä. Et sä no, pääse. Hei, kato ylös. Joo, katon. Uii! Ehkä mä tuun ihan suosioaltaista jostain aukossa. Tuu sieltä jostain. My little pony! Miks nyt siellä? Ja nyt siellä ei soiva mun päähän! My little pony! I used to wonder what friendship could be. Mä katson sitä vähän liikaa. Tässä on mitään järkeä! Mistä vesi on jäässä? Hei, kato vähän siisti. Mä puhun. Mitä vittu sä teet? Niinku siellä on se tasanne. Puhevirta.com. Ui, tule tänne. Uimalla. Ota mä katon, pääseekö tästä niinku... Pääsee siitä. Ai, mutta meinasitko se ihan silleen... Silleen, että ilman et hyppää. Aa. Mitä vittua mä ilmennyt tänne? Helvetti soiko. Tää selma hyppäämistä. Aa, no mä hyppään silti. No. Ui! Mä muistan silloin, kun me katsottiin, että me ei päästä tänne. No niin, silleen vittu mä haluun tonne. Mitä vittua mä täällä tein? Apua, katso tänne ylös. Oho. Ei tarvitsekaan enää katsoa, kun mä menin tänne toiseen puolelle. Taas seikkailen täällä tää vuorikiipeilyt. Mä seikkailen täällä uin ja hukun. Vuorikiipeilut alas mere ja smoke. Smere. Vittu osaan puhua. Mikä hitti smere? No nykyään smere. Smoke ja mere risteytys on smere. Kiva, että risteytät ihmisen ja hevosen. Joo. Mä risteytin meidät nyt. Missä päin sä oot? No niin, pääsin tänne niinku Silverbladen puolelle. Juu. Mä oon täällä yhden vuoren päällä. Taas. Älä tipu. Mä tiput jo. Mä voitan tarkkaan, että sä oot tän vuoren päällä. No mä olin sen vuoren päällä. Mä nyt vaan täällä. Katso vähän ylemmäs. Mitä sä oot tuolla? Mä olin tuolla. Pinkkivalo paljasti sinut. Juuri niin. Kun se käkin valo on just siinä. Ai jaa. Se on oikein pinkki hehku. Minä hohkan pinkkinä. Jep. Syö porkkana. Ole hyvä. Mistä porkkanan pöllit? Joulupukki anto. Mulla, niinku, mulla oli ihan helvetisti niitä porkkanoita nyt. Tai siis on mulla vieläkin niitä ihan helvetisti. Joulupukki antaa porkkana. Joo. Tossa. Olet ollut kiltti tyttö, annan sinulle porkkanan. Eiks mä oon ollut poika? Siis tarkoitti mua. Ja sit se antaa mulle porkkana, mä syötän sen mokelle silleen, vittu mä en tykkää porkkanoista. Vittu mä feilasin tän. Taas uudestaan. Mä en todellakaan tule käyttää sitä Bad Dog Islandia tai Horse Islandia, mikä onkaan. Koska se kuitenkin tulee maksaa pointseja. Mut jos se ei maksa? Mä en ihan varma, että se maksaa. No kyllä mullakin on semmonen tunne, että se maksaa, mutta jos ei se maksa. Jos se ei maksa, niin sit mä käytän. Mut mä uskon, että se maksaa, koska SSO ei tee mitään, niin kuin, minkä saa ilmaiseksi. No se on kyllä totta. Tallenkin vaihtaminen maksaa, niin. Niin. Sitä paitsi, kun tota, siellä olisi joku joulutarjossa tosta laittaa, ja saat 3000 konssia. Niin. Juu, eikö niitä 3000 konssia osta erikseen? No niin. Mut hei, jos ne antaa jouluna, että kun ostat tänään Starcoinsia, niin tulisikin vähän enemmän. Mm. Ei voi koskaan tietää. Sille, ostat niinku vaikka 500, niin sä saat niinku tonnin ilman, että mitä enempää. Mm. Oh, you have a best result so far. Ha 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 ha, fuck you, minä big part.
nopeammin tästä. Hyvä, noin. Ja sitten käännyt oikeasti. Noin. Äppäpäpäpä, käänny. Yes, kiitos. Oikealle hevoselle vai Smokeille? Smokeille. Minä en. Tullut. Mut mä sain parhaan tuloksen tältä päivältä jälleen. Okay. No niin, nyt mä oon ykkösenä. No niin, hyvin meni. Se oli tämän päivän saavutukset. On täällä hetken aikaa ykkösenä. Ui. Lehmä vaan kattelee täältä. Pitäisikö hypätä? Pitäisikö hypätä? Aipa taaja. Ääni. Tokkopa tuota hyppäämään. Tuo se pään liikosy. Näin sinut vartassa. Mene pakoon. Minä näen sinut. Terve. Karkuun. Et mene. Loita. Aikaritti. Ui. Ei, mä tipun. Ei. Et nyt jää jumiin. Please. Ei. Jääkö se jumiin? Ja tois, kun mä tää pysyy paikalla, sit mä käännän, niin se vaan niinku voi heilu. Ei. Todona kilpaa sille, voi jumalauta. No, hidasta vauhtia. Ei tapahdu mitään. Siis sillä yrität sitten painaa X tai jotain, kun sä... Ei mitään. Kyllä se onnistuu, kun painat, rämpytät vaan hyppäämistä sitten, niin... Kyllä se jossain vaiheessa on pakko päästä irti. Tää oli ihan luen, kiitos. No niin. Mä sanoin, että sinun on pakko päästä irti jossain vaiheessa. Tahmeeta lunta. Alexander ja Hannibal, olette kyllä ihan perseestä, että täytätte ihan urpoilta. Miksi sä menit Smoken alta? Meninkö? Meni. Se meni sen jalkojen välistä. Etkö ole koskaan? Ja nyt toi yksi tulee kans. Eikö se meni edestä? Kivaa, mitä helvettiä sulle tapahtuu. Mä en tiedä. Mitä tää tekee? Minne mä menin? Mä en tiedä. Etin mut. Mä nään sut. Etkä mä. Mut varmaan nää. Täh? Mitä tapahtuu? Äsken sä olit vielä tässä. Siellä sä oot. Mä en ois tajunnut, että tänne pääsee. Olen huusissa, Smoke on ulkopuolella. Tuu katto. Ole. I'm coming. Kuku. Kuku. No voi. Katsotte. Sorry. Mitä? Yhden peffo näkyy siellä vaan. Häntä. Just silleen omaa kivaa täällä. Toi on vielä pelottavampaa. Hi girls, eikö mitä? Hi boys. Just silleen. Tuolta alta. Varmaan joku hieno nimi tälle niinku gameplaylle. Donnan. Ja Anun eeppinen... Tän nimeksi tulee lunta! Ihan varmasti tulee! Caitlynin ja Donnan joulusekoilut, joo ei. Joo ei todellakaan. Ei tiedä, että meillä on sekoja muutenkin. Just sille. Etin mut. Moi. Haista. Mä oon nyt tuolla Groupissa. Mitä? Mä oon nyt, että me ollaan Groupissa, niin sä näet. En mä edes kattonut siitä karttaa. Ja. Mä seurasin sua. No et varmaan löydä nytte. Jos löydät, mä nauran sulle. Let's see. En mä mennyt pois Groupista. En siis, kun mä en katso karttaa. Mitä vittua? Sä oot kyllä mihin tänne sisälle? Minkä sisälle pystyy mukaan menemään? No meni minkään sisälle. Itkö? Mä oon ulkona. Haista. Kyllä sä nyt jossain sisällä oot, koska mä en näe sua.
Vinkki, mä näen pukin poron. Ai, sä et oo täällä. Tajuaminen, sä et oo täällä. Eikö mä näin sun? Voi vittu, missä sä oot? Sä melkein laukais mua kohti, mä oon sille, juu. Eipä sinne pukin rien luo. Tai no ei, älä mene, koska sä, mä näen sut. Missä vitussa sä olet? Tuttun auton luo. Jos sä siittet nää moi, mä nauran. Aa, moi! Mitä vittu? Mistä mä sain 5 piknikkoria ja 5 noita klementtaita? Joulupukilta. Ai jaa. Sehän antaa niitä niin silleen randomisti. Mun on pedo. Ota tyttö omena. No, se on kiva, mutta kun niille ei niinku periaatteessa tee mitään. No, kyllähän se toimii sulle heinän sijasta. Siis niinku nää lemmikit vai? Ai! Sä puhut niistä. Mä olin silleen, että kyllä, klementtiine tekee jotain. Ja mä ajattelin syöttää sen mun kissan tuolle smokelle. Ei ne. En mä halua, se on söpöä, se on, sillä on eriväriset silmät. En vaihda hevosen nimeä, sori. Mä voisin katsoa valmiiksi sille yhdellä nimeä. Ai niin, tuosta voi katsoa niitäkin. Dirp. Mä katson kyllä, mulla ei itellä edes rahaa, niin mä en pysty edes. Mä, sen etunimi on Valrus, mä oon sen jo päättänyt, mutta Mä katson, jos mä ostan, näin mä sitä arabia varmaan osta. Mutta Valrus Pepper, joo ei. Mä laitoin randomilla, niin tulee Angel Father. Enkeliisa. Valrus Queen. Pitäisikö ottaa Mursujen kuningatar? Ei kun mä just sitä, kun mun lempinimi on Mursu oikeassa elämässä, ja sit kun tää pystyy ottaa Mursun. Pakko laittaa hevosen nimeksi. Se on muuten Valrus Queen sitten. Savulaulu. Marble Kiss. No aika siisti. Hei, marmorisuudelma. Aa. Devil Heart. No sekin on ihan siisti. Coral Cry. Cold Rabbit. Snow River. Mursulaulu. Quick Queen. Vähän tyhmä nimi, Quick Queen. Quick, Quick Queen. Megamaster. Miksi tämä voi olla Valrus niin kuin jatkonimenä, niin se olisi ollut Megavalrus. Oppisielu. Marble Petal. Mikä petal on? En tiedä. Ei tiedä. Party Mountain. Sä istut smoken perseen päällä, by the way. Sun hevosen häntä tulee niinku tuosta satulahoa. Niin tulee. Fox Hunter. What is the fox? Niin justi. Voinko laittaa hei Song jatkonimeksi? Voi. Fox Song. Lion Blood. Miksi täällä voi sanoa Blood hevosen nimeksi? Mut siitä tulee Valrus Queen. Sitten siinä on se on tamma. Ja mä kutsun sitä Valluksi. Mä varmaan hei lopetan tän kuvailun tästä. Joo. Me ollaan puhuttu tässä vaan jotain ihan randomia. No tässä tulee niin random tästä gameplaystä. Niin ja varsin kun mua pelottaa, mitä mä en tiedä mitä sä laitat sinne. Mua vähän pelottaa. Silleen syytä pelottaakin, ei kun. Jep, mutta sanoppa moi tähän loppuun. Morso.